Tänään olen yhden pelottavimman viemäritunnelin sisällä, jonka olen koskaan tutkinut tällä kanavalla. Tämä viemäri on niin suuri, että siellä on osia, joita ei ole koskaan edes tutkittu. Joten tänään teemme parhaamme tutkiaksemme tätä viemäriä ja nähdäksemme, millaisia outoja juttuja voimme löytää. Ja valitettavasti en ole ainoa, joka tykkää viettää aikaa viemäreissä. Huhujen mukaan täällä asuu kokonainen saatanallinen kultti. Yritetään siis olla törmäämättä kehenkään heistä tänään, koska jos törmään täällä kehenkään, olen pulassa. Koko tässä tunnelijärjestelmässä on vain yksi sisäänkäynti ja yksi uloskäynti, joten jos jotain tapahtuu, se on siinä. Minulla ei ole minne paeta. Kaiken tämän sanottuani, katsotaanpa, mitä Amerikan suurimmasta viemärijärjestelmästä löytyy. Lähdin liikkeelle pimeisiin tunneleihin. Pakko myöntää, olin aika hermostunut. En pelkästään siitä, mitä saattaisin kohdata, vaan vielä pahempaa, kenet saattaisin kohdata. Okei tyypit, tämä paikka on todella karmiva. Ja nyt ei ehkä ole paras hetki mainita tätä, mutta olen salaa vähän peloissani pimeästä. Mikä tuo oli? Joku huusi. Mihin ihmeeseen minä juuri törmäsin? Emme ole olleet täällä edes 5 minuuttia. Tämä on kuin suoraan jostain kauhuelokuvasta. Miksi täällä alhaalla on lasten leluja? Olemme noin 300 metrin päässä viemärissä, ja tämä on ensimmäinen asia, johon olemme törmänneet. Mitä? Katso, tuolla on toinenkin. Mitä ihmettä? Voi hyvänen aika jätkätä. Tämä on varmasti karmivin asia, joita olen nähnyt pitkään aikaan. Ja mikä tämä on? Mitä? Katsokaa hänen kasvojaan. Voi hyvänen aika. Tuo on niin karmivaa. Mikä ihme tämä on? Joo, siis tämä ei ole edes niin pelottavaa kuin se on. No, häiritsevää. Miksi tämä on täällä alhaalla? Minulla on niin paljon kysymyksiä. Onko täällä vain lapsia, jotka leikkivät? Joo, kai ainoa asia mitä voimme tehdä on jatkaa tutkimista ja katsoa mitä muuta täältä löytyy. Mikä tuo oli? Ei todellakaan. Voi hyvänen aika tyypit. Okei, voi olla, että täällä on joku muukin. Ovatko nuo jalanjälkiä? Ne eivät olleet minun jalanjälkiäni tyypit. Joku muu on täällä meidän kanssamme. Hei, onko siellä ketään? Jos siellä on joku, tiedä vain, että osaan karatea. En ole oikeasti. Minä pieksän sinut. Hei, odota. Odota. Mitä ihmettä? Voi hyvänen aika. Mitä minä juuri löysin? Okei, tuo oli odottamatonta. Mikä tuo on? Se on terävä. Mitä ihmettä? En odottanut sen olevan noin terävä. Selvä. Meillä on siis salaperäinen väline, tuntemattomasta alkuperästä. Eikä tämän kuuluisi olla viemärissä. Jos joku tietää mikä tämä on, kertokaa kommenteissa, koska en valehtele. Tämä saattaa olla hulluin ase, jonka olen koskaan löytänyt. Tai ainakin luulen, että se on ase. Katsokaa tuota terää. Siis se on terävä, kärjestä aivan loppuun asti. Tämä on valtava veitsi. Eikä tämä ole se, mitä kuoleman enkeli kantaa mukanaan? Siis mikä se nyt on, miksi näitä kutsutaan? Sellaiset isot sielunleikkaajat. Se ei varmaan ole oikea nimi, mutta minä aion kutsua sitä sillä. Hei, onko mitään erityistä syytä, miksi olemme menossa kohti äänen lähdettä? No, koska minulla on sielunleikkaaja ja heillä ei ole. Katsokaa tätä tunnelia tyypit. Luulen, että meidän täytyy mennä tänne sisään. Tuo näyttää tosi siistiltä. Se jatkuu tosi pitkälle taaksepäin. Uskon myös, että kuka tahansa täällä alhaalla onkaan, tuskin tulee tänne sisään, joten tämä saattaa olla nyt turvallisin paikka olla. No niin tyypit, ei muuta kuin menoksi. No, näyttää siltä, että jätämme sielunkorjuukoneen tänne. Täällä on niin ällöttävää. Tulen nyt, olen liian lihava. Tulen nyt, vain muutama 100 jalkaa vielä jäljellä. Voi luoja, tämä vesi on niin limainen. Se haisee niin pahalta. Voi luoja. Tunnen kylkieni murtuvan. Luulen, että me onnistumme, pojat. Ryömittyäni läpi tunnelin, joka tuntui loputtomalta, löysin itseni suuresta kammioista, jota emme olleet vielä tutkineet. En kuitenkaan tiennyt, että tulisin pian katumaan syvästi tämän tunnelin valitsemista. Okei, olemme aivan uudessa viemärin osassa. Enkä aio valehdella. Minulla ei ole aavistustakaan, missä olemme juuri nyt. Mutta kai se selviää pian. Wow, onko tuo hemmetin luukku? Luulen, että löysimme juuri luukun keskeltä viemäriä.
Katsotaan, minne se johtaa. Ei minnekään. Mutta tiedätkö mitä? Haluaisinpa nähdä, että joku yrittäisi tulla kimppuuni, kun minulla on tämä pahis. Se on niin painava. Onko se pyöräilykypärä? Katsokaa tuota, pojat. Meillä on PE. Voi ei, mitä ihmettä? Pojat, mitä ihmettä? Tuo täytyy olla vitsi. Ei voi olla totta. Joku on laittanut kirveen lapsen pyöräilykypärään. Tuo näyttää kyllä tosi karmivalta. En usko, että olen koskaan löytänyt mitään tällaista. Joo, tuo on haudattu tuonne. En usko, että saan sitä edes irti. Entä jos tuo ei olekaan vitsi? Totta kai se on vitsi. Miksi pienen lapsen pyöräilykypärässä olisi kirves? Se on hullua. Liian hullua ollakseen totta. Tai ainakin toivon niin. Siis tuo on oikea kirves. Ei se nyt mitenkään mahtavaa ole, mutta olen aika varma, että he yrittävät vain pelotella meitä. Tämä on kuin jotain elokuvan rekvisiittaa. No, vaikka tämä kaikki onkin pelottavaa ja mahdollisesti pahaenteistä, jatketaan matkaa ja katsotaan, mitä muuta täältä löytyy. Oho, mitäs meillä täällä on? Tässä on kuin pieni sivutunneli. Tuolla takana on jotain. Katso tuota. Siellä on joku pieni punainen juttu. En tiedä mikä tuo on, mutta kai minun täytyy ryömiä sinne ja selvittää, eikö niin? Voi hyvänen aika, kaverit. Täällä haisee tosi pahalta. Tunnen kuinka tästä tunnelista leijuu kuumaa ilmaa. Kuumaa viemäri-ilmaa. No niin, kai on aika minun mennä tuohon inhottavaan viemäritunneliin. Hei, wow, täällä on niin kamalaa. Täällä on niin lämmintä. Miksi täällä on lämmintä? Katsokaa tuota. Wow, meillä on lelu Nerf-ase, kaverit. Tuo on niin siistiä. Se on kuin pieni Nerf-tarkkuuskivääri. Toimiikohan se vielä? Voi hyvänen aika, se toimii. Kuinka monta kertaa olenkaan löytänyt Nerf-aseita viemäreistä ennenkin, kaverit? Tämä on varmaan jo 10. kerta. Siis, tuo on niin siistiä. Siinä on kuin käärme edessä. Mikä tuo oli? Onko täällä joku muu? Hei. Mikä ihme tuo oli? Tyypit, en tiedä, mutta olen kuullut outoja ääniä siitä asti, kun tultiin tänne. Luulen, että täällä alhaalla saattaa olla joku. Lähdetään pois täältä. Tyypit, mua vähän pelottaa. Tämä on ne toinen kerta, kun kuullaan outoja ääniä näissä tunneleissa. Ja muistakaa, me ollaan melkein mailin syvyydessä maan alla. Täällä ei pitäisi olla ketään muuta. Alan uskoa, että huhut täällä olevasta kultista saattavat olla enemmän kuin pelkkiä huhuja. Olen kävellyt täällä jo melkein mailin, ja nyt törmättiin johonkin tosi siistiin. Katsokaa tätä. Tuolla on kokonainen tukki kiilattuna tuonne kattoon. Tuo juttu painaa varmaan 90 kiloa. Katso kuinka huojuva tuo juttu on. Hyvä luoja, voi hyvänen aika. Jos en olisi ollut varovainen, tuo juttu olisi voinut murskata minut. Voi hyvänen aika. Tämä vain osoittaa, että nämä tunnelit ovat paljon vaarallisempia kuin voisi kuvitella. Voisit jäädä kaatuvien tukien alle mailin syvyydessä maan alla. Kuka olisi osannut ajatella sitä? Seuratessani tunneleita yhä syvemmälle ja syvemmälle pimeyteen. Ei mennyt kauaa, kun törmäsin seuraavaan villiin löytööni. Ei, tämä on vitsi. Te pelleilette kanssani. Kävelin juuri tämän pienen tunnelin luo, ja siellä on hemmetin pääkalla. Odota, onko tuo oikea? Ei voi olla oikea. Tuo ei ole oikea pääkalla. Täytyy sanoa, että se näyttää aika aidolta. Odota hetki. Saatan joutua harkitsemaan uudelleen käteni laittamista sinne. Katsotaan, saadaanko tämä keppi pois tieltä. Voinko? En edes yllä siihen. Pois. Anna nyt, Jumala. Menkää pois täältä. Olen itse asiassa vähän hermostunut, pojat. Luulin aluksi, että tämä oli vitsi, mutta tämä näyttää oikealta ihmisen kallolta. Kai minun täytyy vain ottaa siitä selvää. Se myös tuntuu aidolta. Mitä ihmettä? Voi hyvänen aika. Okei, minulla ei ole aavistustakaan, onko tuo aito vai ei, tyypit. Ei se voi olla aito. Odottakaa. Ei, sen täytyy olla joku ruumiin kallo tai jotain. Se on niin pelottavaa. Voidaanko hetki puhua siitä, miksi tämä on viemärissä? Varsinkin piilotettuna johonkin satunnaiseen tunneliin. Siis tämä on ihan... Ei, minä vain väännyin. Ei. Se teki siitä vieläkin karmivampaa. En aio valehdella. Tämän täytyy liittyä täällä olevaan kulttiin, tyypit.
Kukaan ei vain tuo ihmisiään teitä viemäritunneliin. En voi hyvin, mutta kai meidän täytyy jatkaa. Tiedättekö, vaikka tämä paikka on ollut tosi karmiva niiden kirveiden ja sen kallon takia, olen tosi iloinen, ettei olla vielä nähty ketään ihmistä täällä. Jos näkisin jonkun seisovan täällä kaapupäällä, minulla ei olisi mitään paikkaa paeta. Olen täysin loukussa. Wow, tuon ei todellakaan pitäisi olla täällä alhaalla. Voi hyvänen aika, tuo on kuin jonkinlainen laatikko. Se haisee pahalle. En tiedä, onko siellä ruokaa sisällä, mutta nostin sen juuri vedestä, ja siihen iski sellainen mädän haju. Tuo on ällöttävää. Siitä näkee, ettei se ole ollut vedessä kovin kauan. Se on täysin vapaa-levästä. Voi hyvänen aika, se haisee niin pahalta, en pysty edes puhumaan siitä. Okei kaverit, nostetaan tämä ylös. Voi hyvänen aika, se haisee niin pahalta. Mitä täällä voisi olla? Kuulitteko te tuon? Voi hyvänen aika. Kuulostaa siltä, että täällä on jotain sisällä. Ja se kyllä tuntuu siltä. Tämä painaa aika paljon. Anteeksi, en pääse yli tuosta hajusta. Voi hyvänen aika tyypit. Täällä haisee niin mädältä. Se ei edes ole viemärin haju, vaan se, mikä tässä laatikossa on. Okei, toivottavasti tämä ei ole jonkun pilaantunut lounas. Näinkö tämä avataan? Voi hyvänen aika, tuolla on paljon veitsiä. Mitä ihmettä? Äijä, ei voi olla totta. Katso kuinka monta veistä. Niitä tulee yhä lisää. Katso kuinka monta veistä tuossa eväsrasiassa oli. Tässä on varmaan 15. Ja niitä tulee yhä lisää. Joo, ei tuo ole kovin hienoa. Ja se haisee kamalalta. Hyvänen aika, te kaikki. Toivonpa, että voisitte haistaa kuinka pahalta tämä haisee. Tai oikeastaan en toivo, mutta kuvitelkaa todella paha haju. Eikä näissä ole yhtään ruostetta. Ne ovat täysin puhtaita. Tämä ei ole ollut täällä kovin kauan. Luultavasti pari päivää. Yleensä kun löydän tavaraa viemäristä, ne ovat täynnä ruostetta ja levää. Mutta ei. Nämä ovat täysin kunnossa. Mikä on todennäköisyys, että kultti jätti nämä tavarat tänne? Eikö tämä muka huuda satanismia sinulle? Laatikollinen veitsiä. Tämä ei ole tavallisten ihmisten tavaraa. Ja löysin kallon ehkä 300 metrin päästä täältä. Katsotaan löytyykö täältä vielä jotain muuta, mutta tämä ei ole kovin hyvä juttu. Vaikuttaa siltä, että mitä syvemmälle menin näihin tunneleihin, sitä enemmän selittämättömiä asioita löysin. Eikä mennyt kauaa, kun löysin jotain, mikä murskasi lopullisesti kaiken jäljellä olevan turvallisuuden tunteen. Hetkinen. Mitä täällä oikein tapahtuu? Mitä? Voi hyvänen aika. Mitä tämä kaikki on? Mitä täällä oikein on? Voi hyvänen aika. Mitä nämä ovat? Tässä on joku taulu. Siinä on kirjaimia ja numeroita. Jos joku tietää, mikä tämä on, kertokaa kommenteissa. En ole koskaan nähnyt mitään tällaista. Haisee kamalalta. Joo. Heillä on myös, en tiedä mikä tämä on, kasatiiliä. Ja yök, se on limainen. Mikä tuo on? Se on kakka. Luulen, että se on kakka. Mitä? No, mehän ollaan viemärissä. Niin, olet oikeassa. Minun ei pitäisi koskea satunnaisiin ruskeisiin asioihin. Katso tuota. Täällä on myös luoti. Se on aika siistiä. Se on laukaisematon kiväärin patruuna. En tiedä, mitä se tekee täällä alhaalla, mutta aika siistiä. Olen vain todella hämmentynyt siitä, mikä tarkoitus näillä kaikilla tavaroilla täällä on. Jos joku teistä saa tästä kokonaiskuvan, jota minä en näe, kertokaa kommenteissa, koska minä en vain ymmärrä, mitä nämä tavarat ovat. Tarkoitan, että tämä kaikki tuntuu tosi demoniselta, mutta en oikeasti voi lähteä pois. Joten jatketaan kävelyä ja katsotaan, mitä muuta täällä on. Oho, onko tuo veitsi? Tuolla on 2 veistä. Voi hyvänen aika, nuo näyttävät tosi pelottavilta. Kaveri, noiden on pakko olla saatanallisia. Katso noita teriä, niissä on kuin lepakoita. Olen aika varma, että ne ovat molemmat samanlaisia. Ne ovat vain samanlaiset, mutta eri kokoiset. Tuo on hullua, pakko myöntää. Haluaisin todella pitää nämä. Tarkoitan, että jos näitä ei ole käytetty ihmisuhreihin, pitäisin nämä. Ne näyttävät niin siisteiltä. Tiedätkö, en ole kovin kaukana siitä oudosta alttarista. Mietin, olivatko nämä siellä ja ajelehtivat tänne alas. En tiedä,
mutta se on silti todella mielenkiintoista. Pelottavaa, mutta mielenkiintoista. Hei, mikä tuo on? Onko tuo lyhty? Luulen, että on. Se on vanha lyhty, joka roikkuu seinällä. Tuo on ikivanha, eikä ihan sitä, mitä odotin löytäväni viemärin keskeltä. En aio valehdella teille, pojat. Mitä enemmän mietin tätä, sitä pelottavammaksi tämä muuttuu. Miettikää, mitä lyhdyt tuottavat. Valoa. Kuka käyttää valoa? Ihmiset. Missä me olemme? Tunnelissa, jossa ihmisten ei kuulu olla. Ymmärrättekö, mitä yritän sanoa? Täällä saattaa olla ihmisiä. Tämä tavallaan todistaa, että täällä on ihmisiä. Hyvä, laitetaan tämä takaisin tuonne. Tarkoitin sanoa, että jätämme sen juuri siihen. Useiden tuntien loputtoman tutkimisen jälkeen laajoissa tunneleissa päädyin suureen tiilivuorattuun huoneeseen, jota en ollut koskaan ennen nähnyt. Enpä tiennyt, että tämä kammio sisältäisi joitakin hulluimmista asioista, joita tänään löytäisin. Hei jätkät, olemme ryömineet tässä tunnelissa varmaan 60 metriä ja luulen näkeväni uloskäynnin. Se saattaa johtaa isompaan huoneeseen. Kuulostaa siltä, kuin siellä olisi juoksevaa vettä, joten luulen, että uloskäynti on täällä ylhäällä. Jos saan itseni vielä vähän pidemmälle tästä, olemme melkein perillä, pojat. Murskaan kaikki luuni. Täällä on kammio. Voi hyvänen aika, se on valtava. Tämä on kuin valtava aukko. Täällä on niin monta ovea. Täällä on niin kylmä. Voi hyvänen aika. Wow. Voi luoja, en edes huomannut tätä. Wow, tuolla on kuin alttari. Mitä? Mikä tämä on? Tämä on kuin iso huonekalu keskellä viemäriä. Katso noita saranoita. Luulen, että tämä on laatikko. Iso laatikko. Tai arkku. Se on niin raskas. Tulen nyt. Hei, mikä tuo kultainen juttu on, joka törröttää tuolta? En edes huomannut sitä. Odota. Mitä? Tuo on erinomainen kysymys. Mikä ihme tämä on? En ole koskaan nähnyt mitään tällaista ennen. Odota hetki. Mennään nyt. Joo, tuo on veitsi. Hei, katsokaa tuota. Tuo on joku rituaalitikarin tapainen teräase. Ja se tökkää johonkin noituusjuttuun, joka on kuin kaavio ja alttari. En tiedä mikä se on. Okei, lasketaan nämä nyt alas. Ja haluan tutkia tätä laatikkoa vähän tarkemmin, koska täällä voi olla jotain hullua. Kun ottaa huomioon kaiken oudon, mitä ollaan tänään löydetty, kuka tietää, mitä tässä laatikossa voi olla. Au, potkaisin juuri jotain. Mitä? Potkaisin sitä jalallani. Näittekö te sen? Luulen, että se oli veitsi. Odottakaa, minne se meni? Se on veitsi. Odota. Minne se meni? Minne se meni? Voi hyvänen aika. Hei, tuo ei ole veitsi, vaan miekka. Kokonainen miekka. Kaverit, tämä on hullua. Tuo on oikea miekka. Luulen, että se on tupessa. Pitääkö se avata vai voiko sen vain ottaa esiin? Näittekö te tuon? Voi hyvänen aika. Ei voi olla totta. Se on myös terävä. Se on aito. Se on 100% oikea miekka. Katso tuota. Kuinka vanha luulet tämän olevan? Se näyttää ikivanhalta. Se voi olla peräisin 17 tai 18 sadalta. Ja tuo on oikea miekka, kaverit. Tämä ei ole lelu. Tämä on oikea. Esimerkiksi ritarin miekka tai jotain sellaista. Tämä on luultavasti ollut täällä kauemmin kuin tämä laatikko. Siis katso kuinka ruosteinen tuo terä on. Otan tuon ehdottomasti mukaan kotiin. Tuo on niin siistiä, mutta laitetaan tämä pois ja tutkitaan tätä laatikkoa vähän lisää, koska emme ole vielä avanneet sitä. Katsotaan, pystynkö nostamaan sen. Voi hyvänen aika. Se on niin painava. Ei. Tuskin saan tätä liikkumaan, kaverit. Okei, ehkä me pidämme vähän liikaa meteliä. En halua, että minut huomataan täällä alhaalla. Mennään. Voi luoja, se murskaa jalkani. Tämä painaa varmaan 200 kiloa ja kaikki oli jalkani päällä. Voi luoja, tämä sattuu niin paljon. En usko, että näen siellä mitään. Voimmeko yrittää avata sen? Luulen, että tämä on salpa. Miten tämä tehdään? Pitääkö tätä kääntää? Sain yhden. Luulen, että se on auki. Se saattaa olla auki, pojat. En tiedä. Katsotaanpa. Voimmeko nostaa kantta? Saimme sen. Totuuden hetki. Olemme juuri näkemässä, mitä rituaalilaatikon sisällä on viemärin keskellä. Katso kaikkea tätä tavaraa täällä.
Hei, tsekkaa laatikon kansi. Voi hyvänen aika, olet oikeassa. Siihen on maalattu jonkinlaisia symboleja. Tuo on karmivaa, jätkät. Mietin, mitä siinä lukee. Tässä on vain T, V, jossa on viiva läpi, huutomerkki, Waldo. Ja tässä lukee hyvää yötä. GN. Okei, jos joku tietää, mitä nämä symbolit oikeasti tarkoittavat, kertokaa kommenteissa, koska tuo on aika hullua. Katsokaa kaikkea, mitä täällä on. Voi hyvänen aika. Tuohan on pelkkää korua. Se on ihan valtavasti koruja. Vau, kaverit. Tämä saattaa olla eniten koruja, mitä olen koskaan löytänyt tutkiessani. En usko, että mikään näistä on kovin kallista, mutta se on silti siistiä. Katsokaa tuota. Tuossa on pieni pullo, jossa on, en tiedä ovatko ne pillereitä. Luulen, että ne ovat jalokiviä. Se on pieni pullo täynnä jalokiviä. Au, voi hito. Hei, jokin puri minua, tai nipisti minua, tai jotain. Au, hitto, tuo sattui. Onko täällä jotain elävää? Se osui minun kunnolla, mikä ikinä se olikaan. Sain syyllisen kiinni. Katso, täällä on rapu. Miten sinä päädyit tänne, kaveri? Hei, sinun ei kuulu olla täällä. Odota hyvänen aika. Tule tänne. Tuo sattuu tosi paljon. En todellakaan halua tulla nipistetyksi uudestaan. Pysy poissa minun aarteestani, kaveri. Sain sen. Katsokaa tuota otusta. Hyvänen aika, tyypit. Se on oikea rapu, ja se on vielä iso. Okei, päästetään sinut menemään, pikkumies. No niin, takaisin viemäriin kanssasi. Tyypit, täällä on vaikka mitä tavaraa. Mikä tämä on? Onko tuo lautasliina? Ei, tuo on jotain noituusjuttuja. Tuossa on selvästi rituaalinen esine. Selvä, jätetään sinut siihen. Mitä muuta täällä on? Vau, katso tuota. Se on aika siisti. Mietin, onkohan tuo tehty kullasta. Se näyttää pieneltä, en tiedä, kupilta tai joltain sellaiselta. Se aukesi. Mikä tuo on? Täällä on vaikka mitä sisällä. Se näyttää kasalta lehtiä tai levää tai jotain sellaista. Tuoksuu aika hyvältä. Taas kerran. Veikkaan, että tällä on jotain tekemistä jonkin kulttirituaalin kanssa. Jätän sen siis siihen. Hei tyypit, katsokaa näitä kaikkia pulloja. Täällä on varmaan 20 tällaista, ja ne kaikki ovat täynnä jalokiviä. Okei, avataanpa yksi näistä, ja katsotaan mitä täällä on. Tässä lukee violetti kvartsi. Me ollaan rikkaita tyypit, katsokaa tuota. Mulla on tässä kourallinen jalokiviä. Jos joku tietää, kuinka paljon nämä ovat arvoltaan, kertokaa kommenteissa, koska musta tuntuu, että saatan olla miljonääri. Tässä voi olla $1000 edestä tavaraa, tyypit. Eli mä saan osan siitä myös, eikö niin? Osan mistä? Osan siitä, aarteesta. Mikä aarre? Ei ole mitään aarretta. Ei ole koskaan ollutkaan. Mistä sinä oikein puhut? Eli et todellakaan aio antaa minulle yhtään siitä. Mitä muka? Täällä ei ole mitään, kaveri. Se on tyhjä. Mistä sinä oikein puhut? Voi hyvänen aika. Kaveri, sä oot välillä ihan sekaisin. Vaikka onkin harmi, että tämä arkku on tyhjä, olen valmis jatkamaan ja katsomaan, mitä muuta täältä löytyy. Tämä vesi on niin syvää ja pimeää. Kuka tietää, mitä kaikkea täällä voi olla? Kyllä, jatkoin aarteen etsimistä, mutta alkoi käydä selväksi, että olin löytänyt kaiken, mitä tällä alueella oli löydettävissä. Se tarkoittaa, että on aika yrittää päästä takaisin pinnalle. Odota, hetkinen. Oliko se tämä tunneli vai se, mistä me tultiin? Okei, saatoin eksyä, kaverit. Odottakaa, luulen, että se on tämä tunneli. Ollaanko me edes oikeassa tunnelissa nyt? Tämä on ehkä, ehdottomasti, luultavasti oikea tunneli. Voi luoja, tuolla se on. Tuolla on uloskäänti. Kyllä, päivänvalo. Kyllä. Me päästiin vihdoin ulos. Me saatiin paljon aarteita, eikä meitä edes uhrattu kultille. Se on mahtavaa. Tämän päivän seikkailu oli aivan hullua. Ja on varmaan reilua sanoa, että siellä saattaa oikeasti olla kultti. Muistakaa tykätä ja tilata kanava. Ja jos teillä on mitään hullua paikkaa, jossa haluaisitte minun käyvän, kertokaa siitä kommenteissa, koska luen ne kaikki. Siihen asti nähdään seuraavassa videossa.